Mutta tässä on kysymys hyvin vakava asia, siis hyvin vakavat tapahtumat ovat nyt juuri käsillä. Ja jos me käsittäisimme, ymmärtäisimme, mitä, vaan ei meidän tarvitse ottaa uutta Roomaa. Uutta Roomaa ei tule. Mutta tulee Antikristuksen valta, joka nousee syvyydestä. Ja joka ajaa takaa, ei vain Israelia, se ajaa myöskin takaa meitä kristittyjä. Se on murhanhimoinen, täynnä pimeyttä ja murhaa. Ja se haluaa tappamalla tappaa. Ei ole kumma, että sanottiin, että viimeinen hirviö, tämä valta, mikä tulee, niin se on ylen hirvittävä ja kauhea. Ei ole kumma, että oli hirvittävää Danielin katsoa sitä kuvapatsasta, sillä hän ei katsonut ketään muuta kuin sielun vihollista. Sitä hän katseli. Se oli kuvapatsas sielun vihollisesta. Ja kuulkaa, tulee aivan pian se aika, jolloin jälleen rakennetaan tuo kuvapatsas. Poliittisena valtana, myöskin hengellisenä valtana, taloudellisena valtana, ja sotilaallisena valtana, jos kuka ei kumara tätä, miekalla pää poikki. Raamatusta miekalla oikein. Niin me olemme aivan näissä tapahtumissa. Sen takia mä haluan sanoa teille tästäkin, että älkää antako kenenkään eksyttää teille. Jos joku tulee ja sanoo, että minä olen rauhan enkeli, mutta miekka vilkkuu selän takana ja veri tippuu siitä. Kato tarkkaan, ketä se on lyö. Joka miekkaan tarttuu, se miekkaan hukkuu. Me emme ole niitä, jotka vihaamme ketään. Minä haluan, että kaikki ihmiset maailmassa pelastuu. Ja kaikista uskonnoista ihmiset irtautuvat uskonnon kahleista ja tulevat hänen tykö, jolla on elämä kädessään Jeesuksen Kristuksen tykö. Se tuntuu vähän semmoista niin kuin kuivalta tämän raamatutuntina alussa, mutta kun olemme pääsemään sisälle siihen, niin silloin alkaa vähän niin kuin lämpiämään, eikö niin? Ja aletaan ymmärtämään, että Herrahan on täällä meidän keskellämme ja haluaa varjella ja suojella meitä. Ja yhden asian mä vielä sanon tässä kaikille. Meidän tehtävä ei ole taistella ketään vastaan. Meidän tehtävä ei ole tappaa ketään. Ei oikea oppista eikä väärä oppista. Jumala on tuomari. Meidän tehtävämme on julistaa evankeliumia. Meidän tehtävämme on tiedottaa, mikä aika on ajassa, missä me seisomme, missä me olemme. Ja nyt minä uskon, että tämä riittää täksi kertaa. Ja seuraavalla kerralla sitten menemme katsomaan kristittyjen aika-akselia. Ja lupaan, se on mielenkiintoista. Ja Herra siunatkoon teitä kaikkia ja muistakaa rukouksissa nyt Israelin kansaa, sillä ne on fokuksessa, siis keskuksessa. Ne on kaiken huomion keskipiste. Kaikki alkaa siitä, että Israelia ahdistetaan. Ja kaikki kansat loppujen lopuksi joutuvat saatanan juonien kautta taistelemaan Israelia vastaan. Mä yhden asian haluaisin janoa. Puhutaan myöhemmin. Herra siunatkoon teitä ja rukoillaan yhdessä vielä, että seuraavakin raamatunnin voimme sitten pitää ja että Herra pääsee jälleen siellä ilmestymään. Ja ottakaa mukaan ystäviä kokoukseen. Se on hyvä tietää nämä asiat. Sillä Jeesus sanoi, että katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Jos sanotaan, että hän on erämaassa, älkää menkö sinne. Tai jos sanotaan, että hän on kammiossa, älkää uskoko. Tämä on Jeesuksen sana, eksyttäjässä. Herra siunatkoon teitä kaikkia. Rukoilemme. Onko siellä rukousaiheita? Siellä on heti monta kättä. Siellä on rukousaiheita. Niin on minullakin. Että Herra koskettaa. Rukoillaan niin kuin aina siunataan rukouksessamme. Kotirukous, joka on Israelia. Se on seuraava asia. Mutta nyt rukoilemme toistemme puolesta. Ja meidän tehtävämme on, että Herra antaa meille viisautta ja taidollisuutta, että saadaan ihmiset taivaan portille. Läpi ei voida saada niitä, niin ei ole ottaa se askel. Mutta taivaan portille, Jeesuksen tykö. Eikö niin? Amen.
Ja rakas Jeesus, sinä näit nämä rukousaiheet, mitä kätkeytyy jokaisen nostetun käden taakse, Herra. Me tiedämme, että siellä on sairautta, siellä on pettymyksiä, siellä on tuskaa, siellä on surua, monenlaista. Mutta Herran rukousaiheita on myöskin ylistys ja kiitos sinulle, että sinä tulet pian ja murskaat tuon saatanan vallan. Ja sinä rakennat oman valtakuntasi ihmisten kesken, luonnon keskellä. Ja luontokin odottaa huokaiden sinua, Herra. Me odotamme, että sinä tulet, Jeesus. Tule, Herra Jeesus. Ja me saamme olla aina sinun kanssasi. Mutta ennen, Herra, niin anna monien vielä tulla uskoon sinuun ja pelastua ja käydä taivaan portista uskon kautta sisälle, Herra, sinun valtakuntaasi. Anna meidän, Herra, saavuttaa vielä sukulaisia, omaisia, mutta myöskin muukalaisia, Herra, jotka eivät vielä tunne sinua. Ja Herra, sinä näet, että Ruotsin nuoret ja Ruotsin kansa on aivan tietämätön näistä asioista. He kulkevat pimeydessä. Herra, anna meille foorumit, missä voimme, Herra, julistaa näitä totuuksia. Ja Herra, missä me voimme ilmoittaa sinun tulemuksesi päivän läheisyyttä. Että vielä, Herra, monet tulisivat, Herra, taivaan aittoihin kootuksi. Herra, siunaa nämä rukousaiheet voittoaiheiksi, Herra. Anna niiden muuttua riemuaiheiksi, Herra. Anna niiden muuttua siksi, Herra, että saat sanoa, minä nostin vain käteeni, ja Herra, sinä kuulit minun sydämeni ajatukset, ja sinä vastasit minun rukouksiin. Kiitos, Herra, että sinä vapautat sidottuja ihmisiä, jotka ovat sidottuja tänä päivänä monien siteiden alla, Jeesuksen nimessä. Sitten voidaan vielä tässä, niin kun lähden, niin mä voin rukoilla hetken vielä teidän puolestanne. Ja sitten me Arjen kanssa lähdemme ajamaan seuraavaan paikkaan. Herra, siunatkoon teitä kaikkia. Kiitos, että kuuntelitte.